Tervetuloa TV7 vaali-iltaan. Meillä on aikomuksena maaliskuun aikana pitää 4 tällaista vaali-iltaa aina lauantaisin kello 7 alkaen. Ja ensimmäisenä teemana meillä on Suomen turvallisuus. Ja olen kutsunut tänne studioon vieraakseni veteraanipoliitikko Paavo Väyrysen. Tervetuloa. Kiitos. Sekä perussuomalaisten kansanedustajan Mika Niikon. Tervetuloa. Kiitoksia. Käydään ensin läpi ihan lyhyesti tämmöinen kierros, että mitä olette ajatelleet saavuttavanne konkreettisesti seuraavalla vaalikaudella, mikäli äänestäjät päättävät äänestää teidät eduskuntaan? Paavo. No, minä pyrin vaikuttamaan siihen, että Suomen politiikan suunta korjautuisi ja että Suomi vaikuttaisi rakentavalla tavalla Euroopan ja ihmiskunnan tulevaisuuteen. Ja tietysti sydäntäni lähellä ovat Lapin asiat ja Lapin ihmiset. Olen ehdokkaana Lapin vaalipiirissä. Kiitos. Entäs sinä, Mika? No, päällimmäisenä tulee mieleen tietysti perussuomalaisten tavoite, että meidän vaalislogani mukaan pelastaa Suomi. Ja että me voitaisiin päätöksenteossa ajaa ennen kaikkea Suomen ja suomalaisten hyvinvointia ja etua ennen ensimmäisenä. Ja henkilökohtainen syy on sitten tietysti se, että toivoisin, että pääsisin ajan määrättyä nuorisoon syrjäytymiseen liittyviä kysymyksiä eduskunnassa läpi, mitä en ole tähän mennessä onnistunut tekemään, koska meillä oli niin lyhyt hallituskausi. Ja hallituksessa käsin ne vaan pystytään muuttamaan. Okei. Hyvä. Siirrytään sitten tähän päivän teemaan ja katsotaan ensin tällainen tekemäni insertti, jossa käsittelen hieman tätä, että miten sotapropaganda toimii nykyoloissa. Suomessa yleinen käsitys on, että Venäjä hyökkäsi vuosi sitten Ukrainaan vailla mitään hyvää syytä ja täysin provosoimatta. Ainoaksi syyksi esitetään Putinin hallinnon imperialismi. Halu alistaa ja valloittaa naapurikansat. Poliitikkojen kieli on koventunut ja Amerikan presidentti Joe Biden onkin ehtinyt jo kutsumaan Putinia niin sotarikolliseksi kuin teurastajaksikin. You know, you're dealing every day with Vladimir Putin. I mean, look at what he's done to these people. What does it make you think? He's a butcher. Venäjän hyökättyä EU kielsi Venäjän valtion tukeman kansainvälisen RT-kanavan. Myös pääsy internetin kautta RT:n sivuille estettiin Euroopassa, toisin kuin esimerkiksi Yhdysvalloissa. Perusteluksi tarjottiin taistelua Venäjän sotapropagandakoneistoa vastaan. Belgialainen historioitsija Anne Morelli on tiivistänyt sotapropagandan 10 periaatteeseen. 1. Me emme halua sotaa, vaan ainoastaan puolustaudumme. 2. Vain vastustajamme on syyllinen sotaan. 3. Vastustajan johtaja on pahuuden ilmentymä ja muistuttaa paholaista itseään. 4. Puolustamme jaloja päämääriä, emme esimerkiksi taloudellisia tai valtaintressejä. 5. Vastustaja tekee tahallaan hirmutekoja, meidän virheemme ovat vahinkoja. 6. Vastustaja käyttää laittomia aseita ja menetelmiä. 7. Meidän tappiot ovat vähäisiä, vastustajan suuria. 8. Tunnetut intellektuellit ja taiteilijat tukevat päämääräämme. 9. Päämäärämme on pyhä ja Jumalan siunaama. 10. Kuka tahansa epäilee meidän propagandaa, on vihollisen kätyri ja maanpetturi. Kaikki tiedämme, että Venäjä harjoittaa propagandaa, mutta onko todella niin, että kaikki mitä Putin sanoo on valetta ja harhautusta, ja kaikki mitä me sanomme on objektiivista totuutta? Vai olisiko sittenkin parempi myös tässä konfliktissa harkita rauhassa, onko vastapuolen argumenteissa mitään perää? Venäjä esittää hyökkäykselle 2 keskeistä syytä. Ensimmäinen liittyy geopolitiikkaan ja Venäjän käsitykseen omasta turvallisuusuhasta. Kyseessä on Naton laajentuminen Ukrainaan ja Georgiaan.
Kun Neuvostoliitto ja Varsovan liitto hajosivat, Gorbatsoville luvattiin suullisesti, että Naton laajentumiselle ei ole enää mitään syytä. Natohan oli perustettu toisen maailmansodan jälkeen torjumaan Neuvostoliiton uhkaa Euroopassa. Vielä vuonna 2000, kun Putinista oli tulossa presidentti, hän keskusteli Clintonin kanssa Venäjän mahdollisuudesta liittyä Natoon. Yhdysvallat suhtautuivat kuitenkin eri tavalla pienempiin Itä-Euroopan maihin kuin Venäjään. Venäjä koettiin edelleen uhkana niin Yhdysvalloissa kuin Itä-Euroopassakin. Kommunismin poistuminen ei poistanut koettua Venäjän uhkaa. Vuonna 2008 Naton kokouksessa Bukarestissa presidentti Bush halusi kirjauksen Naton agendalle, että Ukrainaa ja Georgiaa aletaan valmistelemaan Naton jäseniksi. Silloinen Moskovan suurlähettiläs Bill Burns kirjoitti ulkoministeri Condoleezza Ricelle kirjeen, jossa hän totesi: Ukrainan liittäminen Natoon on koko Venäjän eliitille, ei pelkästään Putinille, sellainen raja, jota ei missään nimessä saa ylittää. Here in Bucharest we must make clear that NATO welcomes the aspirations of Georgia and Ukraine for their membership in NATO and offers them a clear path forward to meet that goal. Samana vuonna syttyi Georgian sota, missä Georgialla ja pienellä Georgian ja Venäjän välisellä Etelä-Ossetian alueella puhkesi väkivaltaisuudet. Länsi ja Georgia koki, että Venäjä puuttui sille kuulumattomiin asioihin, kun taas Venäjä koki velvollisuudekseen suojella ossetialaisia lännen tukeman Georgian aggressiolta. Syyllisyys on edelleen kovasti kiistelty asia, mutta esimerkiksi EU:n oma raportti päätyi yllättäen siihen, että konfliktin sytytti Georgian hyökkäys Tskhinvalin kaupunkiin. Raporttia on sittemmin syytetty lännen mediassa putinismista. 2014 Kiovassa alkoivat mielenosoitukset, kun presidentti Janukovits hylkäsi EU:n kauppasopimuksen. Mielenosoitus muuttui väkivaltaiseksi, kun siihen liittyivät nationalistiset ryhmät. Yhdysvaltojen edustajia oli mukana järjestelemässä Janukovitsin jälkeistä hallitusta. Länsi syytti väkivallasta Janukovitsia, kun taas venäjämielisten mukaan ampumisen sekä mielenosoittajia että poliiseja kohti aloittivat nationalistiset joukot. Kiovan poliisi ei tähän päivään mennessä ole löytänyt syyllisiä. Then second, what was quite disturbing, the same Olga told that, well, all the evidence shows that people who were killed by snipers from both sides, among policemen and people from the streets, that they were the same snipers killing people from both sides. Well, that's, So that, and then she also showed me some photos. She said that has medical doctor, she can, you know, say that it is the same handwriting, the same type of bullets. And it's really disturbing that now the new coalition, that they don't want to investigate what exactly happened. So that there is now stronger and stronger understanding that behind snipers, it was not Yanukovych, but it was somebody from the new coalition. Maidanin vallankumousta seurasi anti-Maidan mielenosoitukset monissa Ukrainan kaupungeissa. Venäjä otti sotilaallisen hallinnan Krimillä, jossa suurin osa tuki Venäjää. Donbassin alueella paikalliset ryhtyivät kapinaan ja Ukraina aloitti Donbassissa terrorismin vastaisen sodan. Asiaa yritettiin sovitella kansainvälisesti Minskin sopimuksella, jossa tavoitteena oli antaa Donbassin alueelle autonomia, mutta se ei tuottanut tulosta 8 vuoteen. Tästä päästäänkin siihen toiseen Venäjän esittämään perusteluun, nimittäin venäjänkielisten vähemmistöjen suojelualueilla, jotka Neuvostoliiton romahdettua jäivät Venäjän rajojen ulkopuolelle. Mutta palataan takaisin Suomen turvallisuuskeskusteluun. Kun Venäjä ennen hyökkäystään vuoden 2021 lopulla lähetti länsimaihin kyselyn, että lupaavatko he tehdä Ukrainasta neutraalin vyöhykkeen, silloinen ulkoasiainvaliokunnan puheenjohtaja Mika Niikko twiittasi, että Emmanuel Macronin tai jonkun muun pitäisi astua julkisuuteen ja sanoa, että Ukraina ei liity Natoon. Tästä seurasi tyrmistys mediassa. Perussuomalaisten puheenjohtaja Riikka Purra kirjoitti: tärkeissä ulko- ja turvallisuuspolitiikan tehtävissä toimivilta edellytetään keskittymistä Suomen linjan edustamiseen ja pidättyvyyttä julkaista siitä selvästi eroavia kantoja.
Kohun seurauksena Niikko erosi puheenjohtajan tehtävästä ja hänen tilalleen valittiin Jussi Halla-aho. Kun Halla-aho sitten julkaisi Facebookissa kirjoituksen, missä hän sanoi muun muassa, että jos venäläisten sotilaiden tappaminen tässä tilanteessa on oikein ja välttämätöntä, myös kaikki, mikä edistää heidän tappamistaan, on oikein ja välttämätöntä. Demonisointi ja tappamisen karnevalisointi on oikein ja välttämätöntä. Tämäkin herätti kritiikkiä, mutta puheenjohtajan paikkaa lausunto ei uhannut. Viime toukokuussa eduskunta äänesti ulkoasiainvaliokunnan mietinnöstä, joka esitti, että Suomen tulisi hakea Naton jäsenyyttä. Tätä Niikko vastusti. Tässä kuussa eduskunta äänesti virallisemmin lakiesityksestä, jossa Suomi liittyy Natoon. Tällä kertaa Niikko äänesti tyhjää. Ja eilen Niikko kertoi Facebookissa, että hän kannattaa Suomen NATO-jäsenyyttä. Jota tässä sanon sulle nyt, hyvä kuulija, tämän asian selkeäksi. Minä kannatan NATO-jäsenyyttä. Ja se on oikeasti ainoa turvallisuutta vahvistava tekijä tässä vaiheessa, missä tilanteessa ollaan Euroopassa. Ja tämä Ukrainan osalta ja suhteessa Venäjään. No niin, Mika Niikko, oliko vuosi sitten tekemä twiittisi mielestäsi edelleen varomaton? No se oli mun mielipide sen hetkisestä tilanteesta. Eli kyllähän se mieluummin tämmöinen laiha sopu kuin lihava riita on aina parempi ajatus, mitä itsekin olen aina toivonut. Ja oliko se semmoinen kommentti, että se sen takia pitää erota ulkoasiainvaliokunnan puheenjohtajan paikalla? No, sen hetken tilanne ja kehitys oli mennyt siihen pisteeseen, ettei sitä sallittu tavallaan puhua asioita suoraan. Me kaikki tiesimme sen, ettei Ukraina pääse NATO-jäseneksi, eikä se ole mitenkään mahdollista. Ei se ole mitenkään realistista, mutta silti sitä ruokittiin sitä käsitystä, että heillä on mahdollisuus päästä jäseneksi. Ja jos sillä olisi estetty tämä sota, niin olisihan se ollut kaikkien mielestä parempi asia, mutta nyt oli kyse arvovallasta. Okei, eli siis toisin sanoen virallinen linja mediassa niin antaa täysin valheellisen kuvan ja sitten sen lisäksi vielä, jos joku sanoo jotain muuta, niin hän joutuu eroamaan. No, tämmöistä politiikkaa joskus raadumillaan on. No, miten sitten kommentoit tähän, että mielipiteesi Natosta ja Suomen asemasta Natossa on muuttunut tässä vuoden aikana, niin kieltämättä saa niin kuin semmoisen mielikuvan, kun katsoo ulkopuolelta, että se ei ehkä ole ihan oma mielipiteesi, joka on muuttunut, vaan enemmänkin se, että julkinen paine on pikkuhiljaa muuttanut sinun mielipidettä. Pitääkö se paikkansa? Nyt täytyy muistaa se, että me melkein kaikki, ainakin perussuomalaiset, oltiin vielä reilu vuosi sitten NATO-jäsenyyttä vastaan. Ja nyt kun tässä tapahtunut vuoden aikana erinäisiä asioita, niin tämä asia on kehittynyt siihen pisteeseen, että tässä vaiheessa ei ole muita vaihtoehtoja enää juuri jäljellä kuin liittyä NATOon. Että alkujahan se meni niin, että kun me kuultiin puolustusvaliokunnassa asiantuntijoita, niin siellä oli myös paljon asiantuntijoita, jotka sanoivat, myös tasavallan presidentti sanoi, että ei Venäjä ole meille mikään uhka tai tällainen riskitekijä, että meiltä ei uhkaa mikään. Ja niin, silloin äänestin ei, silloin ensimmäisen kerran. Ja edelleen Suomen armeijan asiantuntijat sanovat, että Venäjä ei ole sotilaallinen uhka edelleenkään. Ei ole tällä hetkellä edelleenkään. Ja sitten mitä tuli tähän tyhjään äänestämiseen, niin siihen vaikutti varmasti se tällä hetkellä, että kun olen ulkoasiainvaliokunnan puheenjohtajana toiminut 3 vuotta, niin odotin toisenlaista menettelytapaa. Meidän olisi pitänyt antaa tämä päätösvalta seuraavalle eduskunnalle, joka tulee kantamaan siitä myös seuraamukset. Mutta tämä eduskunta halusi ottaa kunnian tästä asiasta ja sen vuoksi myös, kun puhemies sanoi tammikuussa, että tämä eduskunta ei tule päättämään tätä NATO-jäsenyyttä, vaan me emme tee niin kuin lakeja pöytälaatikkoa odottamaan. Ja sitten myös ulkoasiainvaliokunnan nykyinen puheenjohtaja Halla-aho sanoi, että tässä ei ole mitään lisää arvoa, vaikka me päätämme tämän nyt. Että jos me päätämme myöhemmin, niin voimme mietinnössä ottaa kantaa sitten muihinkin asioihin, mitä tulee eteen. Koska aikaisintaan siitä tehdään päätös Naton huippukokouksessa heinäkuussa. Ja tällöin, kun näin oli alkuun sovittu, niin minä äänestin tyhjää, koska kannatin sitä, että seuraava eduskunta ottaa siihen kantaa.
Mutta täytyy muistaa myös se, että viikkoa ennen tätä äänestystä ensimmäisessä käsittelyssä ilmaisin, että meillä ei tässä vaiheessa ole mitään muita vaihtoehtoja kuin liittyä NATOon, koska se lisää meidän turvallisuutta huomattavasti tässä tilanteessa. Tämä asia on kehittynyt siihen pisteeseen, että meillä ei ole muita vaihtoehtoja. Kyllä, ymmärrän. Ja ymmärrän sen, että politiikassa voi olla, niin kuin, että ei ole vaihtoehtoja. Tarkoittaa sitä, että niin suuri joukko kannattaa jotain, niin siihen suuntaan tietysti demokratiassa pitää mennä. Mutta sitä en oikein ymmärrä, että miksi ei saa olla niin kuin mielipiteitä, jotka vähänkään poikkeavat jostain linjasta, varsinkin kun tavallaan, että ei saa olla niin kuin asiaväitteistäkään muuta kuin yksiä mielipiteitä. Että tässä niin kuin esimerkiksi sinun kommentti, että Macronille pitäisi nyt jonkun sanoa tämmöinen näin, niin sehän on täysin normaali, luonnollinen kommentti, joka on ihan ok mielipide. Niin, no Macronhan niinä aikoina kovasti uhitteli, että Ukrainalla on oikeus liittyä NATOon, joka on ihan totta. Jokaisella maalla on oikeus liittyä NATOon, mutta se ei ollut realistista. Ja niiden mielipiteiden sanominen tällä positiolla, missä olin, niin siihen ajan hekemaan se ei sopinut. Ja sen takia siitä jouduttiin poistumaan siitä tehtävästä. Mutta sitten täytyy vielä sanoa tämä asia tästä tyhjääänestämisestä, että siinä mielessä mä tein kyllä, sanon, että virheen, että mun olisi pitänyt äänestää joko joo tai ei. Miksi tämä tyhjä on niin paha asia sitten, kun sen takia jostain syystähän se on alun perin laitettukin sinne eduskunnan valikkoon, että silloin on ajateltu, että sillä on joku merkitys. Eduskunta käyttää sitä hyvin paljon erilaisissa päätöksissä. Me teemme jopa ryhmääänestyksiä tyhjän puolesta myös meidän puolueessamme, mutta tässä tilanteessa, kun asiat on täysin mustavalkoisia, niin niistä ei ulkopuolelta saa selvää, mitä siellä oikeasti tapahtuu taustalla. Ja tämä niin kuin, vaan tässä kysymyksessä ei enää ole toimiva ratkaisu. Okei. No mennään sitten, Paavo, sinuun. Ja ensinnä kysyisin, että mitä ajattelit tästä insertistä, minkä olin laatunut? Että mitä ajatuksia se sinulla herättää? Minusta se oli oikein hyvä ja piti suurimmaksi osaksi paikkansa. Siinä oli pientä epätarkkuutta, mutta kyllä se oli erittäin hyvä. Tästä me näemme, kuinka valtava ristiriita on sen mielikuvan välillä, jonka Suomen valtamedia kansalaisille luo ja mikä on totuus. Tämä insertti hän kertoi, niin kuin asiat ovat. Minähän olen kirjoittanut kirjan Sota vai rauha Suomelle, julkaisin sen viime vuoden lopulla. Tässä on minun omia blogikirjoituksiani kahden vuoden ajalta ja niihin liittyvää kommentointia. Ojensin tämän myöskin ulkoministerille ja Mikko Savolalle, joka oli vähän aikaa puolustusministeri, ja sanoi, että jos te haluatte tietää, mitä todella on tapahtunut, niin lukekaa tämä kirja. Minä samalla saatteella annan tämän Mikalle ja toimittajalle. Kiitoksia. Meillä on eletty kyllä hyvin kummallisia aikoja sekä Ukrainan sodan että tämän NATO-hankkeen suhteen. Että jos on julkisen tiedonvälityksen varassa, niin ei tiedä kovin paljon siitä, mitä oikeasti on tapahtunut. Luulen, että jälkikäteen monet huomaavat, että näin oli. Mitä tulee NATO-jäsenyyteen, minähän vastustin sitä. Minusta se oli virhe. Olisi pitänyt säilyttää Suomen asema sotilaallisesti liittoutumattomana maata, tiivistää yhteistyötä Ruotsin kanssa. Lyhyesti katsojille, että minkä takia Suomen ei tulisi mennä NATOon. Mikä on se keskeinen syy? Koska meihin ei kohdistunut mitään sotilaallista uhkaa, ei silloin eikä myöhemminkään. Mutta onko mitään haittaa? Kun 90-luvun alusta asti on ollut tahoja, jotka on halunnut joka tapauksessa, kyllä, että Suomi liittyisi NATOon. Ja nämä tahot, jotka pitkään ovat tätä ajaneet, panivat NATO-jäsenyyden liikkeelle hyvissä ajoin ennen kuin Venäjä hyökkäsi Ukrainaan. Sanon sen, että sen jälkeen, kun hakemus jätettiin, on ollut vain huonoja vaihtoehtoja. On ollut monia ongelmia, suurta epävarmuutta. Vieläkään emme tiedä, miten kaikki menevät. Oli seikkailupolitiikkaa lähteä hakemaan Ukrainan sodan keskellä NATO-jäsenyyttä. Se ei ollut viisasta politiikkaa. Laitan lyhyesti tämän argumentin, niin minusta se on, että jos haluamme olla hyvissä suhteissa Venäjän kanssa, rauhanomaisissa suhteissa, niin silloin se NATO meneminen on Venäjän ärsyttämistä. Siinä on ne miinukset. Ja sitten taas
Plussat on se, että liitymme tämmöiseen läntiseen puolustusyhteistyöhön, jossa mahdollisesti sitten huonoina päivinä saamme tukea. Silloin, jos konfliktia esimerkiksi Venäjän ja lännen välillä ei ole, niin silloinhan se on niin kuin plus miinus nolla. Ehkä nyt jotkut sotilashankinnat siinä on semmoinen, mikä voi olla miinuksena. Mutta mikä sinun mielestä on se keskeinen ongelma, että jos Suomi liittyy NATOon, niin mikä siinä on se päähaitta? Suomelle tulee velvoitteita. Nyt juuri äskettäin puolustusvoiman komentaja totesi, että meillä pitää olla valmiusjoukko, ammattisotilaita, jotka lähetetään näihin nopean toiminnan tehtäviin NATO-jäsenmaana. Meille tulee monia velvoitteita, joilta olisimme välttyneet. Jos olisimme rakentaneet Ruotsin kanssa yhdessä turvallisuutemme sen varaan, että meillä olisi ollut kahdenväliset turvatakuut Yhdysvalloilta, jotka meille reilu vuosi sitten olivat tarjolla. Mutta kuten sanoit, niin hyvin pitkään jotkut ovat ideologisista ja poliittisista syistä ajaneet tätä. No mikä on Suomen se ideologia? Mikä on se ideologia? En minä tiedä, koska minusta paras ideologia on se, että Suomi on itsenäinen maa ja vastaa itse omasta puolustuksestaan ja on sitten yhteistyösopimuksia, joiden avulla saamme tarvittaessa. No mitkä ne on ne velvoitteet, mihin Suomi nyt joutuu? No esimerkiksi Viron ja muiden Baltian maiden puolustaminen. Sehän on itsestään selvä asia. Ja kuten sanoin jo, niin tässä matkan varrellahan on ollut paljon ongelmia ja hankalia tilanteita. Silloin kun päätettiin, että haetaan jäsenyyttä, tiedettiin jo, että Turkki sitä vastustaa. Siitä huolimatta päätettiin hakea jäsenyyttä. On jouduttu hyvin nöyryyttävään tilanteeseen neuvotteluihin Turkin kanssa ja niin edelleen. Että se oli vain virhe ja niin. Mika Niikko äänestäessään hakemusta vastaan oli oikeassa. Niin, se oli sen hetkinen tilanne ja kyllähän silloin oli tätä uhittelua, myös ydinaseuhittelua ilmassa hyvin paljon ja sitä kehitystä oltaisiin voitu katsella rauhassa, että yleensä tämmöisiä ulko- ja turvallisuuspoliittisia päätöksiä pitäisi hirveän kiireessä tehdä ja edetä rauhallisesti eikä ottaa semmoista paniikkivauhtia päällä, mutta yleensä kun nämä tilanteet lähtee kehittyneen, ne aina kehittyy johonkin suuntaan ja nyt kun tämä on kehittynyt tähän pisteeseen, niin kyllä se Paavo kuitenkin varmaan niin on, että ei tässä ole vaihtoehtoja. Mutta okei, lähdetään nyt siitä, että ei ole vaihtoehtoja. Oletetaan, että Suomi hyväksytään NATOon, niin kuitenkin me varmaan kaikki ollaan tässä rauhanmiehiä. Niin mikä on sitten siinä tilanteessa sinun näkemyksesi, että miten tätä rauhan asiaa ajetaan Suomessa, että ei jouduta sotaan NATOssa? No jos NATO joutuu konfliktiin Venäjän kanssa minkä maan rajojen kautta tahansa, niin me olemme kyllä sitten siinä mukana. Millä tavalla? Toisella, esimerkiksi sen aseavun antamisen tai jonkun sitähän muun. Me teemme jo ilmankin. Kyllä, mutta sitten me ollaan luvattu, tai katsotaan, miten se artikka 5 lähtee toimimaan, että kuinka laajasti sitä lähdetään tukemaan jotain maata. Silloin tehdään kansallisia päätöksiä joka maassa, joka tapauksessa siitä aseavusta ja sotilaallisesta avusta. Että toivotaan nyt, että tähän ei mennä. Tämän Naton puolustusliiton tarkoitushan nyt on luoda sellaista uhkaa siihen, että jos tänne NATO-maihin hyökätään, niin sitten kaikki yhdessä rintamassa puolustaa sitä maata. Ja ehkä Venäjä voi sitä jossain määrin myös kunnioittaa sitä voimaa, mutta sehän jää nähtäväksi. Tokihan näissä on aina riskinsä, että historia nyt osoittaa se, kun mennään vuosikymmeniä, vuosisatoja taaksepäin, niin aina nämä tämmöiset konfliktit tapahtuu hyvin pienestä lähteä liikkeelle. Niin. Juuri näin on ja kyllä meillä on edelleen vaara, että tämä Ukrainan sota laajenee ja voi muodostua todella jopa maailmansodan vaarakin olemassa, kun kaikki seikat ottaa huomioon. Niin, varsinkin nyt, kun on USA niin kuin alkanut taas lisäämään tätä Kiinan vastaista retoriikkaa ja sitten Taiwanissa on tämmöinen samanlainen kiista-alue, niin silloinhan, jos tämä puhkeaisi tai USA haluaisi, että tämäkin konflikti aloitetaan, niin silloinhan se alkaisi olemaan jo semmoiset merkit, että semmoinen kolmas maailmansota on niin kuin tuloillaan.
Tässähän on semmoinen onneton yhdistelmä ollut, että kun Suomi lähti hakemaan NATO-jäsenyyttä ja sitten Ukrainassa oli tämä sotatilanne, niin Suomihan on ollut tässä sota-asiassa etulinjassa kaikkein jyrkimpien maiden joukossa saadakseen hyväksyntää Yhdysvalloista ja tukea tälle NATO-jäsenyydelle. Suomihan on ollut Ukrainan tukemisessa etulinjassa jopa monien NATO-maiden edellä tai jyrkemmällä kannalla. Okei, mutta tämähän olettaisi semmoista maailmankuvaa, että Suomen poliitikot, jotka on kansan valitsemia eduskunta, että heitä jotenkin, tai ainakin heidän niin kuin sitä ydinryhmää johdettaisiin jostain keskeltä, tai jotenkin, niin kuin, että heillä olisi yhteinen agenda. Että esimerkiksi hallituksessa meillä on monta eri puoluetta, niin kuin ministereitä, niin miten sä näet tämän, että miten tämä on tällä tavalla Tuosta kirjasta on kaikki luettavissa. Kyllähän tämä on niin kuin ylimmältä taholta johdattu tämä prosessi. On vedetty puolueet mukaan tähän prosessiin. NATO-jäsenyys pantiin vireille hyvissä ajoin ennen kuin Venäjä hyökkäsi Ukrainaan. Sitten sitä kiirehdittiin. Vielä vuosi sitten Sauli Niinistö sanoi, että pitää olla kansanäänestys siitä, että haetaanko NATO-jäsenyyttä vai ei. Pari kuukautta myöhemmin muutamat internetpaneelitiedustelut olivatkin riittävä peruste. Ja ruvettiin kiirehtimään tätä ratkaisua. Mutta sehän osoittaa sen, että Sauli Niinistö ei ollut suunnitellut sitä jo vuosia aikaisemmin, kun hän oli vuosi sitten sanoi ja sitten seuraavana vuonna tätä. Että... No ei se kyllä nyt ollut niin kuin vireillä ennen sotaa tämä NATO-hakemus. Totta kai tätä keskustelua on käyty. Ja niin ja isäntämaasopimus oli ja tätä prosessia niin, oli lähennetty. Ehkä puolet on halunnut jo vuosikymmeniä liittyä tähän puolustusliittoon, mutta siis tässä tilanteessa, miten Venäjä toimii Ukrainassa, niin on oikein, että Suomi osallistuu Ukrainan tukemiseen kaikilla mahdollisilla tavoilla. Antaa sinne humanitaarista apua ja myös aseapua, koska Venäjän asevoimat heikkenee sitä mukaan, kun länsi tukee voimakkaasti Ukrainaa ja se sota käydään vielä toistaiseksi niin kuin Ukrainan sisällä. Ja kyllä se on... Kyllähän se pistää silmään, että miksi vain Ukrainan konfliktissa ollaan niin kuin näin voimakkaasti tätä mieltä, kun meillähän on kaikkia muitakin sotia ollut tässä jopa Euroopassa. Ja silloin ei ole oltu sitä mieltä, että esimerkiksi Serbiaan pitää lähettää suomalaisia joukkoja niin puolustamaan. Tämä tulee niin lähelle Euroopan unionia, että Ukraina on kuitenkin Euroopan suurin maa. Ja siinä mielessä se tulee hyvin lähelle meitä ja... Tässä on niin kuin ihan selvä homma, että EU näkee sen myös uhkana tämän asian leviämisen tänne Euroopan unionin alueelle. Ja tässä jatketaan nyt tämmöinen lisäosa meillä tuossa livessä suorassa lähetyksessä. Katkesi jo lähetys, mutta meillä jäi vähän tämä juttu kesken. Ja juttuhan meillä oli nyt siitä, että miten oikeastaan tämä Suomen NATO-hakemusprosessi eteni. Paavo, ole hyvä. Niin. Voidaan sanoa, että... presidentti Bidenin valinnan jälkeen välittömästi vuoden 2021 keväällä hänen johdollaan ryhdyttiin valmistelemaan uutta kylmää sotaa, että maailma jaetaan kahtia Yhdysvaltain johtamiin demokraattisiin maihin ja toisella puolella ovat Kiina ja Venäjä ja muut autoritaariset maat. Ja tässä suunnitelmassa yhtenä osana oli, että Suomi ja Ruotsi liittyvät NATOon. Konkreettisesti meidän NATO-jäsenyys pantiin vireille todennäköisesti joulukuun 13. päivänä, reilu vuosi sitten, jolloin presidentti Biden soitti presidentti Niinistölle. Ja siinä yhteydessä sovittiin, että ryhdytään valmistelemaan Suomen NATO-jäsenyyttä. Tästä Washington Postin viime vuoden toukokuun 26. päivä julkaisema laaja juttu, jossa on haastateltu ydinhenkilöitä Yhdysvaltain administraation sisällä. Silloin pantiin tämä homma liikkeelle, eli se väite, että Suomi päätti lähteä hakemaan NATO-jäsenyyttä sen jälkeen, kun Venäjä hyökkäsi Ukrainaan, ei pidä paikkaansa, vaan se pantiin aikaisemmin jo vireille. Mutta totta kai sitten tätä hyökkäystä käytettiin hyväksi, siinä, että saatiin kansalaiset ja kansan edustajatkin kannattamaan NATO-jäsenyyttä. Tämä minun käsitykseni mukaan tämä prosessi on ollut. Ja siinä on omituista se, että vielä vuosi sitten Niinistö sanoi, että mahdollisesta NATO-jäsenyystä pitää järjestää kansanäänestys. Pari kuukautta myöhemmin
ei ollut enää mitään puhetta kansanäänestyksestä. Mm. Kiirehdittiin nopeasti, vedettiin Ruotsi mukaan tähän. Keskeinen peruste, että eduskunta hyväksyi NATO-hakemuksen, oli se, että Ruotsikin on mukana. No sen jälkeen ei olekaan enää tärkeää, että Ruotsi on mukana. Eli tässä on sen jälkeen, kun tämä hakemus jätettiin, on ollut vain huonoja vaihtoehtoja. Ja on ajauduttu ongelmasta toiseen. Nyt tehtiin päätös eduskunnassa, lopullinen päätös Suomen osalta. Nyt meidän kohtalo on muiden maiden käsissä. Turkin ja Unkarin ja Yhdysvaltain ja muiden mikä käsissä. Sinun teoria on siitä, että miksi Biden tai USA haluaa Suomen NATOon ja miksi Suomi haluaa liittyä NATOon? Koska Biden lähti ajamaan Yhdysvaltain suurstrategiaa, jonka mukaan maailma jaetaan kahtia. Demokraattisten maiden johtamaan rintamaan ja autoritaaristen maiden muodostamaan rintamaan. Ja siinä pelissä Suomen ja Ruotsin paikka oli tulla NATOn jäseneksi. Näin minun käsitykseni mukaan tämä... Joo. Sulla on vähän niin kuin opponointihenkeä siellä. No, tuossa kirjassa on todiste. No, varmasti tällaisia keskusteluja, niin kuin tasavallan presidentti käy kaikkien päämiesten kanssa erilaisia keskusteluita, mutta tämä Paavon maininta, että tällainen prosessi, jos on laitettu silloin liikkeeseen, niin minä en siihen nyt kyllä ikävä kyllä usko, koska kyllä on ollut tähän aikaan silloin ulkoasiainvaliokunnassa puheenjohtajan tehtävissä ja kyllä me käytiin säännöllisen väliajoin valiokunnan kanssa ja tasavallan presidentin kanssa keskusteluita myös hänen kahdenvälisistä keskusteluista erilaisten eri päämiesten kanssa ja ne pääpiirteet kyllä meille kuvattiin. Ja jos tällaista sopimusta tai tämmöistä vireillepanoa olisi tasavallan presidentti tehnyt ohi eduskunnan, niin olisi aika ennenkuulumatonta. Niin, ennenkuulumatonta onkin se prosessi, jolla Suomi päätettiin viedä NATOon. Se on käsittämätön, mutta se on tehty. Ja tähän on liittynyt se, mistä tämä ohjelma lähti liikkeelle, sotapropaganda. Meillähän ei ole voinut käydä mitään vapaata keskustelua Suomen ulko- ja turvallisuuspolitiikasta, vaan kaikkien on pitänyt olla samaa mieltä. Jos Mika Niikko uskalsi sanoa totuuden, niin ei muuta kuin sivuun, vaan ulkoasiainvaliokunnan puheenjohtajan paikalta julkisuudessa leimataan hyvin kielteisesti kaikki henkilöt, jotka eivät ole tukeneet tätä NATO-linjaa tai tätä äärimmäisen kovaa linjaa suhtautumisessa Ukrainan sotaan. Totta kai Ukrainaa pitää auttaa, mutta Suomi on ollut kaikkein jyrkimmällä kannalla. Meidän poliittisen johdon lausunnot ovat olleet jyrkempiä kuin Yhdysvaltain johtajien lausunnot. Niin ja ehkä tässä ytimessä on myöskin se, että on NATO on yksi asia, jollain on erilaisia agendoja, mutta se konfliktihan syntyy siitä, että koetaan, että on vain Venäjä, joka on täysin aggressiivinen ja paha, tai Kiina vastaavasti, ja sitten lähdetään niin kuin lisäämään sitä aggressiota, sitä vastapuolta vastaan. Ja nyt esimerkiksi niin kuin mun mielestä melkein olennaisempia kysymyksiä kuin, että miten tarkalleen NATO-keskustelut ja prosessit on mennyt, niin on se, että entä sitten tämä, niin kuin, voidaanko me ymmärtää ollenkaan näitä niin kuin Venäjän motiiveja, mikä johti Venäjän tähän hyökkäykseen. Että oliko se tämä, kun kaikki sanoi, että se oli täysin aiheeton, se oli huippubrutaali ja siihen ei ollut mitään provokaatiota, niin tämä keskustelu pitäisi käydä ennen kuin me voidaan edes käydä järkevästi tätä NATO-keskustelua. Niin, no totta kai nyt voidaan sanoa, että Venäjä provosoituu siitä Ukrainan pyrkimyksistä, mutta kyllähän se kuitenkin jokaisen länsimaan itsenäisessä päätösvallassa on hakea erilaisia sopimuksia toisten valtioiden tai esimerkiksi jonkun Naton kaltaisen järjestön kanssa. Teikö se sama myöskin niin kuin Amerikalle, että esimerkiksi jos on ollut tämä Monroe-oppi, että esimerkiksi kun 60-luvulla Neuvostoliitto toi ohjukset Kuubaan, niin eihän sitä Amerikka millään tavalla hyväksynyt ja siitä oli melkein alkaa mutta jos palataan Ukrainaan, minusta olennaista on toimia rauhan puolesta. Ja sen rauhan saavuttamiseksi on tärkeää tuntea molempien ja kaikkien osapuolten pyrkimykset ja motiivit. Ja
yksi kysymys, joka on kokonaan sivuutettu tässä keskustelussa, on se, että niillä alueilla, mitkä Venäjä on nyt asevoimin valloittanut, on venäjänkielinen enemmistö. Väestön venäjänkielinen enemmistö. Mitä tehdään, jos Ukraina onnistuu vallottamaan nämä alueet takaisin? Ajetaanko sieltä pois miljoonia venäjää puhuvia ihmisiä vai mitä tehdään? Ja siis tämähän on ongelma näillä kaikilla tämmöisillä alueilla, missä on sekoittunut monia väestöjä. Niin, mutta kun puhutaan niistä syistä, jotka johtivat sotaan, niin ne syyt pitää ottaa huomioon, kun ajetaan rauhaa. Ja siinä on kaksi syytä. Toinen on se, että 2014 helmikuussa ryhdyttiin sortamaan venäjänkielistä vähemmistöä Ukrainassa, Itä-Ukrainassa ja Krimillä. Tämä johti sisällissotaan, veriseen sisällissotaan, jota käytiin 8 vuotta ennen tätä Venäjän hyökkäystä. Ja toinen, tämä kysymys NATO-jäsenyydestä. Nämä kysymykset täytyy ratkaista, kun haetaan rauhaa, mutta kun ei julkisuudessa edes keskustella näistä asioista, niistä syistä, minkä vuoksi tämä sota alkoi itse asiassa 9 vuotta sitten. Ja sen jälkeen oli pitkään sisällissota ja sitten noin vuoden päivät sitten syntyi tämä Venäjän hyökkäys. Ja mielenkiintoista muuten on se, että kun presidentti Janukovits joutui 9 vuotta sitten 24. helmikuuta lähtemään maan pakoon, kun oli tehty laiton vallankaappaus maassa, niin päivälleen 8 vuotta sen jälkeen Venäjä yritti samankaltaista kaappausta Kiovassa. Niin, miten perussuomalaiset... Nämä historia ja taustat pitää tuntea, jotta voidaan edistää rauhaa, mutta eihän rauhasta saa puhua. Niin. Eihän rauhasta saa puhua. Pitäisi puhua, se on totta, että tokihan sitä rauhaa... Paavi Franciscus saa puhua, presidentti Macron saa puhua, Henry Kissinger, mutta Mika Niikko ja minä, me emme saa puhua rauhasta. Niin, ja paljon tässä on mun mielestä sitä keskustelua myös, kun puhutaan tästä totuuden jälkeisestä ajasta, että nykyään näitä totuuksia tuolla netissä on niin monia, ja sitten Ylessä tuntuu olevan aina yksi totuus A-studiossa, että sinne hyvin harvoin otetaan edes yhtä sitä opponoijaa, mutta perussuomalaiset on tullut tunnetuksi niin kuin tämmöisestä puolueeksi, jossa niin kuin on monenlaisia mielipiteitä, että ei mennä aina sen niin kuin yleisen mielipiteen mukaan, tuodaan semmoisia haastavia uusia mielipiteitä, niin miten tämä NATO-kysymys perussuomalaisissa, niin kuin sanoit, että vuosi sitten vielä se oli pääasiassa niin kuin NATO-vastainen, nyt on tullut täysin NATO-myönteiseksi ja sitten mun mielestä sieltä on joitain pieniä porukoita mennyt näihin pikkupuolueisiin, niin kuin joku valta kuuluu kansalle tai mitä näitä Vapauden liittoa ja niin poispäin, niin mikä siellä on? Sä tunnet perussuomalaiset ja sen niin kuin johdon, että onko siellä niin kuin vapaus puhua näistä Ukrainan asioista ja puolustusasioista? Siis meillä on niin kuin puoluetasolla on vapaus, mielipidevapaus. Me haetaan sananvapautta ja mielipidevapautta. Ainakin eduskuntaryhmässä on niin, että meillä nyt ei ainakaan niin kuin tässä oppositioaikana ollut ryhmäkuria äänestyksissäkään. Et sen takia... Kaikki saavat sitten, kun ne perustelee ennen äänestystä omat kantansa, niin ovat saaneet äänestää, kuten haluaa. Hallituksessa ollessa siinä varmasti tulee jonkunnäköinen suunnantarkistus, niin kuin kaikilla hallituspuolueilla jossain määrin. Mutta sitten tämä mielipidevapaus tuolla paikallistasolla, kun mennään tuonne kuntatasolla ja muualle, niin kyllähän siellä on hyvin voimakkaita kielenkärkiä käytetty niitä ihmisiä, jotka ovat milloin mistäkin asiasta eri mieltä ja on jopa erotettu eri puolueissa myös meillä ihmisiä mielipiteiden takia, jotka ovat olleet loukkaavia esimerkiksi, mutta sitten tätä tietysti näkee sitä, että kun on yksi linja valittu, niin sitten siinä pitää pysyä mukana tai sitten siitä on vaikea niin kuin löytää sopua muiden kanssa, että niin se vaan puolueessa tahtoo mennä. No näinhän se totta kai on, että sinullakin Paavo on varmaan keskustasta niin paljon kokemusta, että kuinka vaikeaa voi olla joskus niin kuin omien mielipiteiden suhteuttaminen puolueen johtoon. No aivan viime ajoilta on monenlaisia kokemuksia. Oli yritys estää minun valintani puoluehallitukseen sääntöjä rikkomalla. Oli yritys estää minun pääsyni kansanedustajaehdokkaaksi.
Ja mielenkiintoista median suhteen on esimerkiksi se, että Helsingin Sanomien pääkirjoituksessa otettiin kantaa minun kansanedustajaehdokkuuttani vastaan. Uskomatonta, että tällainen johtava sanomalehti, joka ylpeilee sananvapaudella ja liberalismilla. Sulla on vääriä mielipiteitä heidän mielestään varmaan. Niin, tämä on mielenkiintoista. Siis tämä on niin ahdistava tämä ilmapiiri, eikä se koske ainoastaan ulko- ja turvallisuuspolitiikkaa, vaan meillä on sitten tämä ilmasto- ja ympäristöpolitiikka, jossa ei sallita vapaata keskustelua. Ja terveyspolitiikassa oli sama asia. Niin, kyllähän tämä korona-aika oli vielä tukahduttavampaa aikaa kuin nyt tämä NATO-aika. Silloin jotkut menettiin jopa työpaikkassa sen vuoksi, että halusi pitää mielipiteensä, että on se aika ahdistava aikaa monelle henkilölle, jotka... Suomi on valitettavasti maa, jossa on tämmöinen yhden totuuden asetelma. Aikanaan vahvan markan politiikassa oli, mä käytinkin sanonta, että tämä on yhteinen julkinen itsepeto. Siis kautta linjan ajettiin väärää talouspolitiikkaa. Jos oli eri mieltä, niin siitä sai kyllä kovasti kärsiä. Euroopan unionin liittyminen, euroon liittyminen, jotka olivat virheitä. Niissä oli sama tilanne, ei sallittu edes keskustella. Ja valtamedia on ollut täysin niin kuin yksimielinen. Mutta nämä muutokset tapahtuu hyvin nopeasti eri kysymyksissä, että sitten jos siihen yleiseen enemmistön mielipiteeseen, varsinkin median hyväksymään mielipiteeseen ei tavallaan niin kuin lähde mukaan, niin sitten joutuu kyllä kärsii nahoissaan. Mutta onko teillä tietoa, että onko jotkut muut maat jotenkin kehittyneempiä? Onko niillä kehittyneempi keskustelukulttuuri tai media? Minusta on. Missä maassa? No jo Ruotsissakin. Ja se on, että yleensä sivistyneissä, perinteissä länsimaissa. Sitten on ulko- ja turvallisuuspolitiikan osalta tietysti Baltian maat ja Puola, jossa on erittäin yksipuolinen tiedon välityksen tilanne. Muuten tässä NATO-kysymyksessä ja suhtautumisessa Ukrainan sotaankin tulee vielä eteen tilanne, jossa sanotaan, että ne, jotka olivat toista mieltä, olivat oikeassa. Tänä päivänä ei saa olla eri mieltä, mutta uskon, että jälkikäteen myönnetään, että Niikko ja Väyrynen olivat oikeassa. No me kaikki tietysti toivotaan sitä, että ei nämä eskalaatiot leviä EU:n alueelle, Eurooppaan, muualle, puhumattakaan sitten, että Venäjä käyttäisi ydinaseita, jota he ovat kovasti uhitelleet käyttäneensä. Ja kyllä se voi olla hyvinkin mahdollista, että me joudumme vielä näkemään tosi vaikeita aikoja tässä omassakin maassa, ellei sitä rauhaa sitten löydy ajan kanssa. Että kyllä se kuitenkin, niin kuin tuossa alussa sanon, että mieluummin laiha sopu kuin lihava riita, että valtavasti ihmisiä näissä tahtoo vaan menehtyä ennen kuin näihin saadaan sopu syntymään. Niin, ja maailman historia osoittaa, että monta kertaa niin kuin vahingossa asiat kärjistyvät, ettei välttämättä tarkoitetakaan sitä lopputulosta, mihin päädytään. Niin. Ja kun on tämmöinen konflikti, jossa on paljon osapuolia ja nythän Ukrainassa käydään tosiasiassa tämmöistä proksisotaa, sijaissotaa, että Ukraina käy sotaa toisten maiden puolesta. Niin, sehän osoittaisi kyllä, että silloinhan ne USA:n neokonservatiivit on pitkälti suunnitellut sitä, koska proksisotahan vaatisi suunnittelijan. Se, että kyllähän tämä on kuitenkin toisaalta, kun me puhuttiin tuossa insertissäkin, että siinä on ne paikalliset konfliktit, jotka on niin kuin aiheuttanut sen, ja sitten sitä on niin kuin hyväksi käytetty ehkä niin kuin mahdollisuutena. Niin kyllähän siinä sitten paljon niin kuin voidaan nähdä tällaista suunnitelmallisuuttakin tässä eskalaatiossa. Ja ehkä sitten USA:n näkökulmasta minusta niin kuin se, että USA:llehan olisi erittäin negatiivista, että tulisi ydinsota. Silloin se häviäisi myöskin. Mutta silloin, kun se konflikti on Euroopassa, niin sehän itse asiassa tuottaa vaan voittoa. Niin kuin mä puhun aikaisemmin siitä, että Biden ryhtyi valintansa jälkeen kehittämään tätä uutta Yhdysvaltain strategiaa, jossa on kylmä sota. Nythän muuten puhutaan aivan avoimesti siitä, että Kiinan ja Yhdysvaltain välillä on meneillään kylmä sota. Venäjä on siinä osapuoli ja sen kuuma ydin on sitten tällä hetkellä Ukrainassa. Mutta kyllähän Venäjälläkin on myöskin strategisia ajatteluja.
kyllä siellä Kremlissä mietitään, millä tavalla tätä tilannetta voidaan hyödyntää niin kuin Venäjän eduksi. Ja he rakentavat liittolaisuuksia. Ja nythän tilanne on semmoinen, meilläkin jo johtavat asiantuntijat ovat myöntäneet, että tässä onkin käynyt niin, että tässä on länsimaat vastaan muu maailma. Kolmas maailma on hyvin pitkälle niin kuin joko sivussa tai tuntee jopa sympatiaa Venäjän suuntaan. Kyllä ennen tätä Ukrainan sotaahan nyt Yhdysvaltojen mielenkiinto oli täysin vaan tuolla Kiinan suunnassa, ja se nähdään edelleenkin siellä uhkana. Niin Trumpi otti Kiinan voimakkaasti. Ja silloin kun Trumpi sanotti voimakkaasti kauppasodan tai tämmöisen kautta, niin sitä muotittiin valtavasti, kun Trumpi otti sen uuden linjan, että meidän pitää puolustaa amerikkalaisia tuotteita ja America First-politiikka. Suomessakin paheksuttiin sitä alkuun kovasti, että eihän tämmöistä kauppasataa voi aloittaa. Ja myöhemmin huomattiin, että tämä oli oikea-aikainen siirto. Trumpilla oli kuitenkin siinä suhteessa eri politiikka, että hänhän pyrki pitämään Kiina ja Venäjän erillään ja rakentamaan niin kuin suhteita Venäjän kanssa. Niin. Mutta kongressi esti kaikki nämä lähentymiset. Niin. Hei, otetaan tähän. Tämä Bidenin linjahan nyt ajaa niin kuin Venäjän ja Kiinan yhteen. Ja siihen laajalti sitten Intia ja monet muut kolmannen maailman maat. Se jää nähtäväksi. Mutta otetaan tähän loppuun vielä niin tämmöinen kysymys, päivän poliittinen kysymys. Nimittäin Marin sanoi tässä, että Suomi voisi olla valmis myöskin lahjoittamaan nämä Hornet-hävittäjät, kun ne tulee niin kuin tiensä päähän, onko tähän jotain kommentteja? No Marinhan, vaikka pääministeri on, niin ylitti valtuutensa ja eihän hänellä ollut tämmöistä mandaattia käydä tämmöistä keskustelua. Tämä oli todella huono avaus, että ei tämmöisiä. Näytti kyllä. Miksi hän teki näin sitten? No vaalit on tulossa ja hän halusi kosiskella sitä hommaa. Siellähän on muutkin ministerit kuvaamassa itseänsä tällä hetkellä, että ei tällä tavalla voi tehdä niin kuin omaa vaalikampanjansa. Että aika huono ajatus oli ja varmasti tuli jonkun verran maksamaan. Niin, no, mutta kuitenkin niin kuin Suomi on lähettänyt paljon kalustoa sinne, niin tätähän me ollaan tuettu. Niin kyllä, mutta Hornetit on kuitenkin sellainen asia, että me emme itse sitä päätä, vaan ne on Yhdysvaltojen luvalla sitten myöhemmin jonnekin luotettavassa, jos on, mutta lähtökohtaisesti yleensä ne romutetaan vanhat. Tuntuu, että nykyään kaikki on Yhdysvaltojen luvalla. Onko näin, Paavo? No, aika pitkälti näin. Kyllähän pääministeri Marin on esiintynyt äärimmäisen jyrkästi suhtautumissa tähän Ukrainan sotaan ja Venäjään. Vaikea löytää muuta kuin Baltian maista ja Puolasta vastaavaa kielenkäyttöä. Aika erikoista kilpailua. Ja kun tämä nyt loppuu varmaan tämä ohjelman kohta, niin tämähän oli vaaliohjelma. Kyllä. Eikö niin? Ja vaaleissa Paavo on Lapin piirissä ehdolla ja mä oon Uudenmaalla. Mutta Paavo, kun sanot mutta hienon kirjan, niin mä annan sulle tämmöisen hienon kynä. Tämmöinen. Sulle ei tarvitse tämmöisiä olla. Mulla ei ole näin hienoa kirjaa, mutta onko sun näin hienoa kynää? Ei. Uudenmaalla kun on näitä jaetaan vaan. No tai niin. Siitä saat lahjat semmoisen ja myös juontajalle kanssa. Selvä. Kiitos. Hyvä. Kiitos. Tämä oli varmaan tässä ja kiitos paljon osallistujille ja ensi viikolla sitten puhutaan terveydenhuollosta.